Niin sille ajattelen. Oliko Kakolassa vielä pillunkuvia seinillä? Niitäkin. Minkäslainen se hyvä on? No, isossa nyt on ainakin hyvä. Ja arvotinkin siltä väliltä. Riippuu naamasta. Minkälaisesta naamasta? No naamasta kuin naamasta. Äiti, voi pelkää mennä katolle. Äläpä sopi vittuilla. Ei voi miehellä olla korkeasta katoa myös jätilläkään. No, jos kannattanut olla, niin olisi yksi käsi enemmän. Viime viikolla äiti yritti korjata kiuasta ja sytytti polttoleikoilla seinän tuleen, mutta heitettiin siihen vettä, niin se tammui. Poltatte pian koko talon. Eipä ole sinun talo. Onneksi. Miten tämmöisessä kukaan enää voi asua? Tuollahan jäätyy pakkasella päätyynyyn kiinni. Vitus jää. Se vaikka jäätyskin, niin me mene hoikalle, kun äiti lähtee Norjaan. Lähti kokeilla. En. Lounamalla kannattais. Onko näin? Joo, se on tylsä perusluotettava. Hyvä huijaamiseen. Kiitos. Ja sitten pelaa jokainen tuolla suunnittaa mitään muutakaan. En se rääkäämme lopu koskaan. Nyt sisälle sieltä ja vastaamaan. Onhan me sinun kanssa käynyt klaassa. Vakiten lähdit sen kanssa, vaikka minä nimenomaan kielsin. Poja! Miltä se tahto? Ole sinä nyt hiljaa. Mennään. Eihän se pojan kyllä ole. Ajatte pois täältä. Villittämättä. No niin, poika, mennään. Ei poja. Mennään. Sitten ei velipoika olekaan kotona. Ja Esa-poika on nukkumassa. Tuotiin Sanna ja nukahti. Sinänsä et pysty antamaan minulle anteeksi. Jokainen luo taivaansa ja helvettinsä itse. Ei yksinkertaista. Se oli viaton mies. Niin olen minäkin. Nousin aamulla töihin, tulin illalla takas. Keitettiin perunat ja kala. Naurettiin. Kunnes joku keksi, että on vaan toinen. Kuka se hulluuden muu puhasi? 5 vuotta ennen olla maailman onnellisin mies. Sinä rakastat sitä vieläkin. Miksi et mene sen luokse kyselemään? Ansan hammealta löytyy vastaus kaikkiin kysymyksiin, mitä ikinä vantikset esittää. Pöönit on. Iipparit on. Kumisaappaat on. Pillerit on. Voi Jönska. Mikä? Jönska. Pahimmat kohdat paikattu ja viipuu juuri. Se on valmis nyt. Töitte minkä kohtuus vaati. Kiitos. Ajattelin, kun sinne ylöspäin minäkin, että josko kyyti kelpaisi. Valtonta. Se osti jo lipun bussiin. Mun viimeisillä rahoilla. Jaksaisitte muuten heittää meidät vielä sinne kylylle. Mikä ettei? No, mennään
Eikä nokas. Nyt pitää katsoa vielä talolla, enkä mennä mitään, että sen seisomassa. Sitten mentiin Esko. Ja rakastas. Tiedetään. Tarjoat sen tarkasti. Lopeta. Niin mene nyt, todella minä oot. Moi. Moi. Kiitos kaikista. Sen minkä kohtuus vaatii. Mä voisin kyllä ajaa sut sinne kalatehtaalle. Ovelle saakka. Itekin nähdään vähän maisemaa. Kuvataan ja noin. Miesten palvelus. Tää olisikin palvelus mulle. Yhtään tunne Norjaa. Välttävä oppimäärä. Lyhytkin. Ehkä. Mut oppisin. Epäilemättä. Et saa rauskoli pelkkää. Ja ovelle saakka. Sano nyt kun kerran kielellä pyörii. Tässä mikään kyllä. Että ei saa sitten roskia luontoa. Oma. Tuun nyt takaisin sieltä. Ei se nyt niin vakavaa oo. Koita päättää, onko vai ei. Suomesta huokailua ja tätä yskäilevä olento. No. Mitä? Haanko mies sen paperin vai en? No! Kai. Ei kuulu. Vastaa eläkä vikis. Haet, niitä ei heitetä luontoon. Tänne miekki. Hommasin sulle paikan Kaanasnatista. Sahahommia. Sillä on kortteerikin katsottu. Joo. Eikö sulla ollut semmoinen ajatus, että hiljoksi heti jotain? Purkkaa. Minkä takia sinun pitää olla niin kova ja armoton itseäsi kohtaan? Kivi kovettaa. Kyllä me ansia autetaan. Kolataan lumet, pienitään puut. Aina apu annettu. Hommattu joulukalapöytä ja pidetty tie puhtaan. Linnottu pian. Mikä? Niin kauan istut, kun muut on syöneet! Martti. Yrittäisitkö jotenkin olla ihmistäkin? Tuppa pois sieltä. Nähty. Laitetaan se sun konees kuntoon. Hommataan uusi kaasari. Vastaa ovi lukkoon. Suttuista ei auki. Pane se lukkoon! Oot sä tehnyt jotain, kun se sua noin kurvottaa? Joskus jotakin. Enempää. Konkannut joo. Tällä ei ainakaan taas olla 4 vuotta. Emme ole tottunut. Ei taisi lähettää täältä sillä aikaa, kun on täällä.
Ei sitä vielä saa ottaa pois. Kauan se on siinä ollut? Ihan liian kauan, nyt se lähtee. Kävi. Sano heti, jos sattuu. Kävi nyt kunnolla. Ei täällä mitään kalatehtaalla siivoa. Ei sillä käydä siivotakaan vitutuksella. Se on kipeä vielä. Kantoside auttaisi. Ihan perinteinen kantoside tai ristiside. Ja ilmava tukiside ranteeseen. Sä olet mukavaa miestä ollut varmaan, mutta ne ovat liikaa. Suutelisit mieluummin. Tuosta voi aloittaa. Joo. Hyvää yötä. Minä sanoin hyvää yötä. Hyvää yötä. Jeesus myötä. Jaa. Tuli kello jo niin paljon. Ei tarvi heti ottaa kottia. Herra siunaa. Sitä. Han är fotograf. Han är kines, men tjeck. Birgit Maili on minun entisiä seurapäneitä. Birgit on vielä suvin kummikin, ja sitten tätä on vielä vanha. Hosti, vill du knulla mig? Sanoitko mitä mä luulen, että se sanoo? Ja ottamaan selvä. Illalla vielä tanssi, katsotaan mitä käy. Det kan bli här, så vänta. Vänta. Ja, kanske någon blir sjuk eller plötsligt så tränger det extra hand. Jag är inte här för att tillbringa någon extra hand. Jag kommer för att tjäna pengar. Hur mycket pengar tjänar några sitter här? Det var du som tillbör med jobbet. Jag sa att jag ska komma och kom. Men du hörde någon annan. Men vänta. Men ingen ansvar, ingen. Och ingen kan inte få vänta i flera veckor. Jag kunde inte komma för. Jag hade knappt handen och min katta vuosi. Det hade varit så jävla mycket grejer hvis du hade rikt med. Men nej då. Därför så är det en annan som gör din jobb. Jag inte. Däremot